Tosiaan meillä on seuraava puhuja Yleisradiosta ja tarkemmin Yleisradion arkistosta. Tuossa lounaalla itse sain infoa, että Elävä arkisto ei ole niin ihan tämä sama tai ei ole sama ajan sama organisaatio, että siitäkin kuullaan kohta, mutta varmaan nämä aiheet ja teemat on monille jollakin tavalla jostakin kulmasta tullut tutuiksi, tai tämä arkisto, mutta nyt kuullaan sitten siitä tarkemmin, että mistä on kysymys. Että tervetuloa tosiaan Elina Selkälä, arkistopäällikkö Yleisradiosta. Ole hyvä. Oikealle kohdalle kuulutamaan. Kiitoksia ja kiitos, että olen saanut tulla kertoon teille Yle Arkiston toiminnasta ja siitä, mitä me tehdään suomalaisen kulttuuriperinnön säilyttämiseksi ja sen näkyväksi tekemiseksi. Tämän päivän aikana on ollut tosi mielenkiintoisia esityksiä ja tuolta aamupäivästä Kimmon esityksestä heti poiminkin tuon pitkäaikaisen säilyttämisen sijasta nyt tämän pitkäaikaisen saatavuuden termin, jonka mä ajattelin, että mä vien sen nyt sitten tuonne meidänkin organisaation, että ruvetaan puhumaan pitkäaikaisesta saatavuudesta. Onnittelut myös kaikille tänään palkituille. Joo, mun agendani on tänään tämän näköinen. Kerron teille vähän tuosta, että mitä me Yle Arkistossa tehdään, mitä kaikkea meidän kokoelmissa on ja millä periaatteilla me meidän ohjelmasisältöjä tallennetaan ja arkistoidaan. Ja sitten sen jälkeen kerron teille vielä pikkusen tuosta arkistoaineistojen julkaisusta, mitä me Ylessä tehdään. Me arkistossa me huolehditaan Ylen ainutlaatuisista ohjelmasisällöistä ja muista arkistoaineistoista. Me huolehditaan siitä, että ne tulee tallennettua, ne tulee kuvailtua ja että ne säilyy. Me huolehditaan myös näiden meidän vanhojen kokoelmien digitoimista ja niiden käytettäväksi saattamisesta. Me myöskin jonkun verran hankitaan ulkopuolelta kaupallista materiaalia, esimerkiksi musiikkia ja tietoaineistoja, jotka me sitten saatetaan meidän käyttäjien yleläisten käyttöön. Me tarjotaan yleläisille myöskin tietopalvelua, lähinnä näihin meidän omien kokoelmien aineistoihin, mutta autamme ja tuemme heitä kyllä sitten niin kuin kaikista ulkopuolisistakin tiedonlähteistä tiedon hankintaa ja käyttöä. Me myöskin jonkun verran tuolla talon sisällä tehdään kouluttamista nimenomaan siitä näkökulmasta, että meidän käyttäjät, yleläiset, osais käyttää itsenäisesti meidän aineistoja ja hankkia sitten myöskin noita ulkopuolisia aineistoja. Meillä on töissä aika paljon arkistotoimittajia ja meidän arkistotoimittajat on mukana lähes kaikissa näissä Ylen sisäisissä ohjelmatuotannoissa. Varmaan aika monen mieleen tulee hyvänä esimerkkinä Uutisvuoto, joka perustui, kun sitä Ylellä lähetettiin, niin hyvin pitkälti siihen, että siinä oli paljon arkistoaineistoa mukana. Meidän arkistotoimittajat on myöskin mukana tässä meidän arkistoaineistojen julkaisussa, josta mä kerron tuossa vähän lisää tuossa esityksen loppupuolella. Me ollaan myöskin hyvin kehityspainotteinen toiminto ja meidän tehtäviin kuuluu tämän meidän yhtiön sisältöomaisuuden, siis lähinnä tämän ohjelmasisällön hallintaan ja käyttöön liittyvien asioiden tutkiminen ja kehittäminen. Me tehdään tätä kehitystyötä yhdessä meidän yleläisten kumppanien kanssa, mutta meillä on paljon yhteistyötä myöskin Ylen ulkopuolisten toimijoiden kanssa, esimerkiksi yliopistojen kanssa, niin kotimaisten yliopistojen kanssa ihan kansainvälisten kumppaneiden kanssa. Me ollaan lähinnä Ylen sisäinen tuotanto tai käyttöarkisto, kun sen haluaa nähdä, mutta me pyritään mahdollisuuksien mukaan kyllä palvelemaan myöskin Ylen ulkopuolisia toimijoita. Meillä on arkiston sisällä arkiston myynti, joka lisensoi tätä meillä olevaa Ylen tuottamaa ja Ylen omistamaa aineistoa ulkopuolisille. Meidän yhteistyökumppaneita tässä on esimerkiksi eri tuotantoyhtiöt, museot, koulut,
mutta myöskin yksityishenkilöitä pyritään mahdollisuuksien mukaan palvelemaan. No mitä siellä meidän kokoelmissa sitten on? Mä kokosin tuohon muutamia lukuja näistä meidän kokoelmien laajuuksista. Siellä on näitä meidän lähettämiä ja julkaisemia ohjelmasisältöjä, siis radio- ja telkkariohjelmia. Meillä on aika kattava kokoelma myös aikoinaan vanhoilta tuotantoyhtiöiltä ostettua filmimateriaalia. Meillä on meidän omatuotantoisia valokuvia, jotka kertoo Ylen historiasta, siitä työstä, mitä Ylessä on tehty, Ylen henkilöistä, Ylen ohjelmista ja myöskin siitä, että miten niitä on sitten markkinoitu. Meidän kokoelmissa on äänitehosteita. Ne menee ihan laidasta laitaan. Siellä on kenkien narskuntaa lumisella hangella ja kiukaan sihahduksia, kun vettä heitetään kiukaalla. Meillä on aika laaja tuo meidän musiikkikokoelma. Meillä on nuotteja ja meillä on niitä tietoaineistoja. Meillä on tuommoinen aika pieni kirjakokoelma, mutta sen lisäksi on sitten yleläisille tarjolla myöskin ihan painettuja lehtiä, mutta myöskin kattava kokoelma erilaisia e-aineistoja ja tietokantoja. Fyysisiä kokoelmia meillä on kaiken kaikkiaan 42 hyllykilometriä tällä hetkellä. Ja digitaalisen datanauhakirjaston koko on viimeisen tiedon mukaan niin lähemmäksi 6 petatavua. Ja se kertoo ehkä siitä, että siellä meidän datanauhakirjastossa on tosi paljon sitä liikkuvaa kuvaa, joka vie paljon tilaa. Tässä yhteydessä mä haluan kertoa teille pikkusen enemmän noista meidän ohjelma-arkistoista. Vaikkakin nämä kaikki meidän muut kokoelmat on meille ihan yhtä tärkeitä, ne on tosi käytettyjä meillä talon sisällä. Meidän toi TV-arkistokokoelma, siellä on noin 700 000 TV-ohjelmaa, osaohjelmaa ja näihin ohjelmiin liittyvää työmateriaalia. Sitä on tuolla meidän kokoelmassa sieltä TV-koelähetysten alkuajoilta, eli vuodesta 1957 lähtien. Tuota vanhaa tuotantoyhtiöltä ostettua filkkamateriaalia, niin vanhin aineisto on vuodelta 1906. Kaikki tämä meidän lähettämä itse tuotettu omatuotantoinen TV-materiaali ja sitten myöskin nämä meidän yhteistuotannot on arkistoitu vuodesta 1984 lähtien. Tätä ennen meillä oli semmoinen arkistotoimikunta niminen konklaavi, joka koostui Ylen eri toimijoista, toimituksista, tuottajista ja he tekivät päätökset siitä, että mitä tuosta meidän TV-ohjelmistosta arkistoitiin. Tuolta ihan TV-lähetysten alkuajalta saakka on aika vähän materiaalia tallella ihan siksikin, että lähetykset oli suoria ja niitä ei silloin tallennettu. Myöskin kuvanauhat oli tosi kalliita ja niitä käytettiin aina vaan uudestaan ja uudestaan. Ja tämänkin vuoksi siellä on sitten siellä TV-lähetysten alkupuolella koloja meidän kokoelmissa. Nyt jo yli puolet. Reippaasti yli puolet meidän TV-arkistokokoelmasta on digitaalisessa muodossa. Ja taisin sanoakin jo, että sitä meidän vanhaa nauhamuotoista kokoelmaa digitoidaan koko ajan. Ja muutaman vuoden sisällä se meidän nauhamuotoinen kokoelma on sitten jo digitaalisessa muodossa sekin. Noiden filmiaineistojen digitoinnissa meillä menee vielä pitkään. Meillä on arveltu, että vielä ehkäpä vuosikymmeniä. Ihan sen takia, että yhden filmin käsittelyyn sen restaurointiin ja digitointiin, niin siihen menee useita viikkoja aikaa. Tätä työtä teemme vielä pitkään. Vuodesta 2009 lähtien meidän ohjelmatuotanto on ollut nauhatonta, eli ohjelmat on syntynyt digitaalisena, ja digitaalisena ollaan siitä lähtien ne myöskin sit arkistoitu. Ja meidän TV-puolen kokoelma täydentyy vuosittain noin 10 000 tunnilla TV-ohjelmaa tai niiden osaohjelmaa. Meidän radioarkistokokoelma puolestaan koostuu useista miljoonista radio-ohjelmista, osa-ohjelmista ja raakamateriaalista. Ja vanhin radio-ohjelma on vuodelta 1935 ja se on presidentti Svinhuvudin uuden vuoden puhe. Mutta meidän kokoelmasta löytyy toki tätäkin vanhempaa audiomateriaalia.
Myöskään radion alkuajolta, sieltä kun Yleisradio on perustettu vuonna 1927, niin sieltä ei ole ihan hirveästi sitä materiaalia tallella. Ihan sen takia, että sielläkin kun lähetykset oli suoria, niin niitä ei pystytty tallentamaan. Ja myös ääninauhat on aikoinaan ollut tosi kalliita, niin niitäkin on käytetty aina vaan uudestaan ja uudestaan. Toi meidän radion puolen digitointi, niiden ääninauhojen digitointi on aloitettu aikaisemmin kuin TVn puolella, ja siellä ollaan siis nyt jo lähes valmiita, ja pari vuoden sisällä meidän ääninauhakokoelma on kokonaisuudessaan digitoitu. Radion lähetykset on sieltä 2000-luvun alkupuolelta saakka tallennettu meillä digitaalisena. Ja vuosittain meidän kokoelma karttuu noin 20 000 tunnilla radio-ohjelmistoon. Tämän kaiken, mitä mä teille olen tässä edellä kertonut, niin sen pohjalta mä voin varmaan sanoa, että meidän ohjelma-arkistot muodostaa Suomen laajimman ja sisällöltään täysin ainutlaatuisen audiovisuaalisen arkiston. Me ollaan tässä vuosikymmenten saatossa tallennettu suomalaista kulttuuriperintöä, joka on meillä jatkuvasti ihan joka päivä jollain tavalla käytössä, joka karttuu joka päivä uudella materiaalilla ja joka jokaisen uusion käytön ja uusilta julkaisun myötä saa uusia ulottuvuuksia ja merkityksiä. Ja me arkistolaiset, me usein puhutaan toistemme kanssa, että me tehdään tosi merkittävää työtä yhteisen kulttuuriperinnön ja yhteisen kulttuurihistorian tallentajina ja säilyttäjinä. Meidän arkistoinnin pääasiallinen lähtökohta on tallettaa radio- ja TV-ohjelmia ja niihin liittyviä metatietoja meidän ohjelmatoiminnan nykyisiä ja tulevia tarpeita varten. Mutta tässä samalla me siis tallennetaan sitä meidän yhteistä kulttuuriperintöä. Meidän toimintaa ohjaa vuoden 2008 alusta lähtien voimaan tullut laki kulttuuriaineistojen tallettamisesta ja säilyttämisestä, eli tämä niin sanottu kulttuuriaineistolaki. Se velvoittaa meidät suomalaiset radio- ja TV-toimijat tallettaa meidän teosluontoiset ohjelmat alkuperäislaadulla kansalliseen audiovisuaaliseen instituuttiin, eli KAVIin. Me ollaan tehty KAVin kanssa sellainen sopimus, että me hoidetaan itse Ylessä meidän omien ohjelmien talletusta ja säilyttämistä tämän kulttuuriaineistolain velvoitteiden mukaan. Ihan näin ihan siksi, että me tarvitaan itse sitä materiaalia joka päivä ihan koko ajan. Ja näin me sitten vältytään siltä, että meidän tarvitsisi tallentaa se materiaali kahteen kertaan. Tämän kulttuuriaineistolain pohjalta ja näiden meidän omien tarpeiden pohjalta me ollaan laadittu Ylessä Ylen ohjelmasisältöjen arkistointipolitiikka. Ja tässä politiikkapaperissa linjataan muun muassa arkistoinnin tavoitteista, arkistoitavista aineistoista ja niihin liittyvistä metatiedoista. Meidän arkistoinnin keskeisenä tavoitteena on varmistaa näiden meidän ainutlaatuisten kansallisten kulttuurisisältöjen pitkäaikainen käytettävyys ja säilyvyys. Me tallennetaan meidän ohjelmasisällöt niiden alkuperäislaadulla. Ja tämän meidän mediasisällön oheen me tallennetaan riittävästi metatietoa muun muassa ohjelman sisällöstä, siihen sen tekemiseen liittyvistä henkilöistä, tekijöistä, esiintyjistä, julkaisuajankohdista ja myöskin niihin liittyvistä käyttöoikeuksista. Toi kulttuuriaineistolaki sanoo tällä tavalla siitä, että mitä meidän pitäisi arkistoida. Meidän pitäisi arkistoida näytelmäteokset, dokumentaariset teokset, audiovisuaaliset taideteokset sekä ohjelmat, jotka perustuvat kirjalliseen teokseen, sävellysteokseen tai erityistä taustatutkimusta edellyttävään tai muuhun alkuperäiskäsikirjoitukseen. Tämä on erinomaisen epäselvästi varsin monitulkintaisesti ilmaistu asia. Tätä me pyritään tietysti noudattamaan, mutta tämän lisäksi me arkistoidaan myöskin kaikki uutislähetykset, ajankohtaislähetykset, asiaohjelmaa, lastenohjelmaa, urheilulähetyksiä ja hartausohjelmia. TVn puolella tämä tarkoittaa käytännössä lähes kaikkea, mitä me lähetetään pois lukien tämän niin sanotut kansainväliset ohjelmahankinnat, eli osto-ohjelmat, joihin meillä sitten ei ole käyttöoikeuksia ehkä sen yhden lähetyksen jälkeen. Radion puolella tämä niin sanottu lähetysvirtaohjelmisto, jossa puhutaan ja soitetaan musiikkia paljon, niin
niin tätä me ei kokonaisuudessaan arkistoida. Otetaan sieltä kyllä talteen, jos siellä on haastatteluita joukossa, mutta kun se volyymi on niin suuri, niin me ollaan osin senkin takia jätetty sitten se kokonaisuudessaan arkistoimatta. Mutta myös siksi, että se koostuu tämä lähetysvirtaohjelmista aika pitkälti kaupallisesta musiikista, ja meillä tämä musiikki on muutoinkin jo sitten tallessa. Näiden lähetettyjen ja julkaistujen ohjelmien lisäksi me arkistoidaan pysyvästi myöskin työmateriaalia, eli sitä materiaalia, joka syntyy siinä ohjelman teon yhteydessä. Ja me arkistoidaan työmateriaalia sillä perusteella, että miten me nähdään, että sillä voisi olla jälleenkäyttömahdollisuuksia, tai jos sillä on jotain erityistä kulttuurihistoriallista arvoa. Ja tällä perusteella me arkistoidaan esimerkiksi kokonaisuudessaan haastatteluja, oli nyt sitten merkkihenkilöitä tai ihan tavallisten ihmistenkin haastatteluita, merkittäviä tapahtumia tai ihan tavallista arkea. Sitäkin usein kaivataan, että minkälaista se tavallinen arki oli silloin 70-luvulla. Tai muoti-ilmiöitä. Pyritään siis huolehtimaan siitä, että kattavasti se tämän päivän kuva ja äänimaisema olisi meillä tallessa. No sitten mennään tuohon arkistoaineistojen julkaisuun. Eli näiden aineistojen tallettamisen ja säilyttämisen lisäksi niin yksi meidän tärkeimmistä painopistealueista on meidän arkistojen avaaminen eri tavoin. Me ollaan ajateltu, että kulttuuriperintö kuuluu kaikille, joten meidän tavoitteena on avata meidän arkistoja mahdollisimman laajasti kaikille kuunneltaviksi, katsottaviksi ja käytettäviksi. Me halutaan tarjota suomalaisille ja yleisöille mahdollisuus arkistosisältöjen kautta esimerkiksi löytää uusia elämyksiä tai saada uusia näkemyksiä, täydentää vaikka sitä muistia, löytää lisää ymmärrystä, oppia jotain uutta tai ihan vaan viihtyä ja virkistyä niiden sisältöjen parissa. Me koetaan myöskin, että avoimuus on osa julkista palvelua ja tämän vuoksi me pyritään avaamaan näitä meidän arkistoaineistoa mahdollisimman paljon myöskin ihan vapaaseen käyttöön. Me pyritään olemaan myöskin mahdollisimman aktiivisia yleisövuorovaikutuksen kanssa ja arkistoaineen julkaisussa me ollaankin tehty yhteistyötä kovasti meidän yleisöjen kanssa. Me pyritään keskustelemaan ja kuuntelemaan hirveän herkällä korvalla sitä, että mitä meiltä halutaan, mitä meiltä toivotaan julkaistavaksi. Ja avoimuuden ja yhteisöllisyyden merkeissä me ollaan oltu myöskin mukana kulttuuripainotteisissa Hack for Fee hackathoneissa ja erilaisissa muissa tällaisissa osallistavissa tapahtumissa. Arkistoaineistojen julkaisuun ja avaamiseen liittyy olennaisena osana myös tekijäoikeudet. Meitä usein kysytään, että miksi me ei sitten vaan julkaista kaikkea, mitä siellä meidän arkistossa on, miksi me ei laiteta sitä kaikille nähtäväksi ja kuultavaksi. Yksi syy on se, että niin mä näytin tuossa, niin sitä arkistomateriaalia on valtavat määrät. Miten se löytäisi se tietty osuus sieltä kokoelmasta oikean henkilön. Mutta tärkeämpi syy on tekijänoikeudet, jotka säätelee valtaosan meidän aineistojen käyttöön. Aina kun me lähdetään suunnittelemaan ja miettimään, että mitä me julkaistaisiin, mitä me avattaisiin, niin me aloitetaan työ siitä, että me katsotaan, että minkälaisia käyttöoikeuksia meillä siihen materiaaliin on. Me selvitetään, että mitä tekijyyksiä ja mitä sopimuksia siihen aineistoon liittyy ja mitä sen uusiokäytöstä on kenties aikoinaan sovittu. Ja myöskin se, että minkälaisia korvauksia tästä uusiokäytöstä on sovittu maksettavan tekijöiden kanssa. Me pyritään toimimaan alan hyvien käytäntöjen mukaan ja me halutaan olla vastuullisia ja varmistaa, että kaikki tekijät, niin ne journalistit, ohjaajat, käsikirjoittajat, muusikot, kun näyttelijätkin saa siitä tekemästään työstä heidän ansaitsemansa korvauksen. Ja jotta tämä arkistoaineistojen avaaminen olisi ollut mahdollista, niin me ollaan tehneet näitä tekijöitä edustavien järjestöjen ja liittojen kanssa sopimuksia näiden aineistojen uudelleen julkaisemisesta. Muun muassa tuo Elävän arkiston toiminta perustuu siihen, että me ollaan tehty sopimuksia siitä, että me voidaan niitä aineistoja sinne laittaa. Samoin ollaan tehty myöskin tästä meidän draama- ja viihdeohjelmistosta ja esimerkiksi asia- ja musiikkiohjelmien julkaisusta sopimuksia näiden tekijöiden kanssa. No, tehtyjen sopimusten puitteissa me siis julkaistaan aineistoa Elävässä arkistossa ja Yle Areenassa.
Ja varsinkin tuolla areenan kohdalla me saadaan usein kysymyksiä siitä, että kun se ohjelma on kerran siellä areenassa, niin miksi se ei sitten ole telkkarissa saman tien? Ja tätäkin säätelee nyt nämä sopimukset. Eli siellä sopimuksessa on sanottu, että meillä on oikeus julkaista se siellä meidän verkkoalustalla ainoastaan. 2 vuotta sitten tehtiin tosi iso sopimus, joka koski siis tätä meidän draama- ja viihdetuotantoa. Ja se mahdollistaa meille nyt sitten meidän ohjelmien julkaisun, varsin pitkillä julkaisuoikeuksilla tuolla areenassa. Ja osa meidän on ollut mahdollista jättää sinne ihan pysyvästi. Ja meidän tavoitteena koko ajan lisätä sitä määrää, mikä tuolla areenassa on, tätä meidän arkistosisältöä kuultavissa ja katsottavissa. Me ei julkaista sinne niin sanotusti massajulkaisuna kaikkea sieltä arkiston historiasta lähtien, vaan me tehdään teemotettuja kokonaisuuksia ja julkaistaan niitä säännöllisin väliajoin. Me julkaistaan myöskin yksittäisiä sarjoja ja yksittäisiä ohjelmia. Sieltä on varmaan aika monen silmään osunut esimerkiksi Kotikadut, jota julkaistaan tuotantokausi kerrallaan. Siellä on Reinikaisia ja Rintamäkeläisiä. Siellä on myöskin elokuvia, muun muassa Pennadan klassikoita. Sitten on ihan Patakakkosta ja hittimittariakin. Radiokuunnelmat, mitä me lähdettiin viime vuonna julkaiseen, esimerkiksi niin kuin Knalli ja Sateenvarjo ja sitten useita erilaisia skifi-aiheisia kuunnelmia, niin nämä on löytynyt ihan oman fanikuntansa, joka on varsin aktiivinen palautteen annossa meidän suuntaan. Toi Elävän arkiston sopimus, se on tehty jo noin 10 vuotta sitten siellä Elävän arkiston alkuajoilla. Ja sen puitteissa me ollaan pystytty julkaiseen otteita, näytteitä meidän ohjelmista tuolla Elävän arkiston nettisivulla. Ja tämä sopimus sit taas mahdollistaa paljon muunkin materiaalin kuin pelkästään tämän draaman ja viihteen julkaisemista. Elävässä arkistossa löytyy julkaistuna vaan murto-osa tietysti siitä, että mitä tuolla meidän arkistokokoelmassa on. Se on ehkä jotain noin 1% luokkaa siitä. Mutta se toimii tosiaan varsin mainiona näyteikkunana nyt sinne meidän arkiston koko kokoelmaan. Ja näitä Elävän arkiston klippejä, niitä radioklippejä ja TV-klippejä, niin niitä taustottaa tällä hetkellä jo noin 15 000 varsin mainiosti kirjoitettua artikkelia. Myös toi täysin avoin julkaisu on osa sitä meidän julkisen palvelun tehtävää. Ja paitsi että julkaistaan tuolla Areenan ja Elävän arkiston puolella, niin meidän tavoitteena on ollut luovuttaa näitä arkistoaineistoa myöskin ihan täysin vapaaseen käyttöön Ylen ulkopuolelle, niin että ihmiset voi niitä ladata itselleen, muokata niitä ja käyttää niitä ihan uusilla tavoin niin paljon kuin haluavat. Ja tätä me tehdään niin paljon tosiaan kuin tuo tekijänoikeudet meille mahdollistaa. Tätä täysin vapaasti muokattavissa olevaa aineistoa meidän kokoelmassa on tosi vähän, joten mitenkään mittavia määriä me ei näitä vapaaseen käyttöön voida julkaista. Mutta kuitenkin jonkun verran ollaan. Ja tuolla Vimeo-palvelussa siellä on julkaistuna nyt niitä vanhoja filkkavälähdyksiä, se on mykkäfilmiä ja siellä on lähinnä luonto- ja kaupunkikuvaa. Ihmiset olemme rajanneet sieltä pois niiden tunnistettavuuden vuoksi. Tuolla Freesound-palvelussa puolestaan on sitten näitä meidän äänitehosteita, niitä on siellä jo reilut 1000 kappaletta ja siellä löytyy linnunlaulua ja hälytysajoneuvojen ääniä. Ja meidän omatuotantoisia valokuvia ollaan julkaistu tuolla Flickr-palvelussa ja siellä on nyt vanhoja kuvia, joista tekijänoikeudet on rauhanneet niin Ylen toiminnasta, mutta ollaan katsottu myöskin, että voimme julkaista kuvia Ylen henkilökunnasta, että sen takia siellä nyt näkyy sitten näissä kuvissa ihmisiä. Julkaisujen määrä on pieni, mutta meidän resurssien puitteissa me jatketaan tätäkin työtä. Anteeksi, nyt meni väärään suuntaan, toiseen suuntaan. Noin. Ihan vielä lopuksi muutama huomio niin tulevasta, mitä tässä itse olen pohtinut. Julkaistun materiaalin määrä kasvaa koko ajan. Ei välttämättä siis sen materiaalin määrä, mikä siellä telkkarissa tai radiossa menee, vaan verkossa. Kun siellä verkossa ei ne vuorokauden tunnit tai meidän tiukat lähetyskaaviot, ne ei tule millään tavalla vastaan. Eli sillä ei rajoita sitä se julkaistavan materiaalin määrää.
Ja tämä tarkoittaa, että kun sitä materiaalia julkaistaan aina vaan enemmän, niin meillä on myös aina vaan enemmän myöskin arkistoitavaa. Ja tämä nostaa mun mieleen nyt ainakin heti seuraavia kysymyksiä. Mitä tästä julkaistusta aineistosta arkistoidaan ja mitä arkistoidaan siis pysyvästi ja mitä ei ole tarvetta arkistoida lainkaan? Ja varsinaisesti tämä tallentaminen ei ole se ongelma, jos meidän datanauhakirjaston kapasiteetti vaan riittää, vaan se, että ne arkistoidaan, se edellyttää myös niitä riittäviä metatietoja, jotka tällä hetkellä suurelta osin tuotetaan käsityön. Kuka kuvailee nämä julkaistut aineistot? Ja mikä määrä metatietoa on riittävää sen säilyttämisen ja sen myöhemmän käytön näkökulmasta? Me ollaan paljon puhuttu myöskin tekoälystä ja mietitty sitä, että mitä mahdollisuuksia tekoäly ja automatiikan mukaantulo tähän meidän toimintaan mahtaisi tuoda mukanaan, mitä mahdollisuuksia. Mulla ei ole näihin vastauksia, mutta nämä on sellaisia, mitä me mietitään. Me ollaan arkistojulkaisun osalta myös tunnistettu tarve, että meidän pitäisi pitää se julkaistu materiaali pysyvästi siellä yleisöjen katsottavissa ja kuunneltavissa. Tällä hetkellä näiden sopimusten valossa se ei ole mahdollista muuta kuin osan aineiston kohdalla. Osa on tarjolla siellä vain muutaman päivän, osa on ehkä muutaman kuukauden tai muutaman vuoden. Ja olen miettinyt tässä, että onko mahdollista jossakin kohtaa päästä sellaisiin sopimuksiin, että se aineisto voisi olla siellä ikuisesti. Sitten me ollaan käyty tuolla arkiston sisällä varsin vilkasta keskustelua siitä, että pitäisikö, voisimmeko me julkaista meidän metatietovarantoja. Meillä on varsin mittavat määrät metatietoa, sitä kuvailevaa metatietoa tuolla meidän tietokannossa. Missä laajuudessa tätä kannattaisi tehdä? Ja onko kukaan ylipäätään kiinnostunut siitä metatiedosta, mitä meillä on, että kannattaako sitä lähteä julkaisemaan? Ja kun se julkaiseminen ei ole noin ihan itsestäänselvyys, vaan se vaatii selvitystyötä muun muassa tekijyksien ja tässä kohtaa myöskin tietosuojan osalta, niin kannattaako meidän ryhtyä tähän? Me ollaan heitetty ilmaan ihan kysymys, että olisiko kukaan kiinnostunut esimerkiksi sellaisesta metatietokannasta, josta voisi hakea oman syntymävuoden, oman syntymäpäivän aineistoa ja katsoa, mitä silloin on radiossa tai telkkarissa lähetetty. Muun muassa tämmöisiä asioita me ollaan pohdittu, ja näistä asioista me jatketaan edelleenkin keskustelua sekä arkistossa että Ylessä. Kiitoksia. On taas mahdollisuus esittää ainakin lyhyt kysymys. Juha. Kiitos, tosi kiinnostava esitys. Mä olisin vähän kysynyt lisää sitä niin kuin KAVin suhteessa niin kuin KAVin radio- ja televisioarkistoa. Että sanoit, että te tallennatte ja arkistoitte itse, niin miten nyt sitten ajatellen tutkijoita, että miten ne pääsee teidän ohjelmia katsomaan ja sitten te teette sitten myös pitkäaikaissäilytyksen itse, että teillä on tämmöinen niin kuin PAS-palvelua muistuttava palvelu itsellään. Joo, meillä, jos mä aloitan tässä jälkimmäisestä kysymyksestä, niin meillä on oma datanauhakirjasto, johon me tallennetaan kaikki meidän julkaistut ja siellä on itse asiassa julkaisemattomatkin sisällöt. Ja me ollaan kahdennettu ja varmennettu se ja tehdään, huolehditaan siitä, että se on meillä jatkuvasti käytettävissä, eli tehdään tarpeen mukaan myöskin migraatioita. No sitten tuohon KAVI-yhteistyöhön, niin mä aloitan siitä, että KAVI on vuodesta 2009 lähtien ottanut suomalaisten TV- ja radiotuottajien ohjelmat lähetysvirtana talteen, eli meiltäkin menee meidän TV-kanavien ja meidän valtakunnallisten radiokanavien kaikki lähetykset sinne ihan sellaisenaan talteen. Ja nämä kaikki on näissä KAVin katselu- ja kuuntelupisteissä ympäri maan kaikkien katsottavissa ja kuunneltavissa. Ja nyt kun me digitoidaan sitä meidän nauhamuotoista TV-kokoelmaa, niin sitä mukaan kun me saadaan aina digitoitua, niin säännöllisin väliajoin meiltä lähtee sitä omatuotantoista materiaalia myöskin sinne KAVIin. Siitä lähtee katseluvideo heille ja tietty setti metatietoja. Ja myöskin nämä on sitten niissä katselu- ja kuuntelupisteissä heillä sitten katsottavissa ja kuunneltavissa.
Tutkija-asioiden kanssa me tehdään Kavin kanssa myöskin yhteistyötä niin, että kun meidän resurssit on nyt rajalliset ulkopuolisten henkilöiden ja tutkijoidenkin palvelemiseen, toki mahdollisuuksien mukaan meillä käy tutkijoita katsomassa ja kuuntelemassa, mutta Kavin kanssa ollaan nyt tehty sellaista yhteistyötä, kun entistä enemmän sitä meidän materiaalia on siellä katsottavissa ja kuunneltavissa, niin myös he hoitavat niin kuin yhteistyössä meidän kanssa, että me voidaan lähettää tutkija sinne tai he voivat sitten vastaavasti myöskin ohjata meille, jos sitä kyseistä aineistoa ei sitten heillä ole. Siellä on tarvitsen, niin on kysymys. Arkistoitte ohjelmaa käsikirjoituksia? Joo, me arkistoidaan, tai siis arkisto ei varsinaisesti niitä arkistoi, mutta meidän toimitukset, heillä on omat arkistot näistä käsikirjoituksista. Kyllä.